se on Laapotti moro. Nyt on kisat pelailtu ja menipä tosi syvälle toi viimeinen peli. Ei voi minkään, ei voi minkään. Rupes vanhalla läskillä vähän. Jalat painaa ja keskittymiskyky loppumaan ja näin, mutta kuitenkin tämmönen tuli ja vähän taas lonkeron rahaa haasteeseen, niin ei voi olla kuin tyytyväinen. Kuitenkin tavallaan tavoitteeseen päästiin ja päästiin vähän kostaa tälle meidän SM1:lle, jolle hävisin finaalin SM-kisoissa, niin tyytyväinen olen ja tuhannet kiitokset kaikille, ketkä katto mun pelejä ja kannusti siellä ihan hulluna. Mä oon niinku todella iloinen siitä ja ihan on huomata, että tää maa on ihania ihmisiä täynnä ja kiitos vielä kerran ja kotimatka alkaa Oulusta Lahteen ja laitetaan kohta vähän liveä vielä päälle, niin jutellaan sitten lisää, mutta ei mitään, Laapotti kiittää ja kuittaa ja Oulusta moro!